Tee, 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 tee. Hieno mopo tässä. Hieno mopo käynnistää pesää. Vrem vrem. Vrem vrem. On kyllä hyvin käy. Laita jalalle tästä näin mukavasti. Ahaa, sinne. Hieno mopo. Pöllitään. Ai, ja vain siitä. No niin. Nyt mennään nukkumaan. Tene! Ten ten tiden. Tene. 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 Kpim! Saipa savaimen. Din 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 siellä se mopo on. On kyllä hieno mopo sinne. Minun pääni. Missä on avaimet? Apua. Noniin. Nyt lähdetään karkuun. Vrm. Vrm vrm. Vrm. Apua. Se pöllii minun mopo. Soitaan hätäpalvelunumeroon. Apua, minun mopo pöllittiin. Haluan täällä hätäkeskus mopo pöllitty. Okei. Selvä. Mennään. Tuokka, mennään. Piipa, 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 papi. Mikä näköinen mopo? Se on semmonen punainen. Ja siinä on siivet. Minne se meni? En mä tiedä, mut ehkä mä tiedän. Tuonne se menikin sittenkin. Okei, hyvä. No niin, mennään. Nyt mennään. Brum brum. Otetaan spenkki pois. Tossa menee tosi kauan. No niin, se... Näin se otetaan pois. Siellä taitaa olla joku silmin näkö, kun ne voi saada. Pipa, pipa, mitä? Pipa, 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 papi, pipa. Apua, poliisi. Ui. Teidät pidätetty lain nimessä. Oh, man. Te. Loppu.